Painin jälkeen Jaakob sai uuden nimen Israel. Asuttuaan 20 vuotta Babyloniassa Jaakobin perhe ja omaisuus olivat kasvaneet suureksi, joten oli tullut aika Jaakobin palata perintömaalleen Israeliin. Jaakob lähti enonsa Laabanin luota ennalta varoittamatta ja salaa. Jumala suojeli Jaakobin perhettä, ettei Laaban kostaisi Jaakobille yllättävää lähtemistä ja sitä, että Jaakob oli ansainnut suuren omaisuuden Laabanin kustannuksella. Laaban oli kohdellut työntekijäänsä Jaakobia huonosti, joten Laaban sai ansionsa mukaan. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 12, jae 3. Minä siunaan niitä, jotka siunaavat sinua, ja kiroan ne, jotka sinua kiroavat, ja sinun saamasi siunaus tulee siunaukseksi kaikille maailman kansoille. Lainaus päättyy. Vaikka Jumala on sallinut vieraiden kansojen kurittaa Israelia, niin kurittajakansat ovat aina saaneet tuomionsa siitä pahasta, mitä he ovat tehneet Israelia vastaan. Jos Jumala on sallinut vieraan kansan kurittaa Israelia, niin Jumala lähettää myös sepän murskaamaan sen sarven, joka oli tehnyt pahaa Israelille. Jumala siunaa niitä, jotka siunaavat Israelia, ja kiroaa ne, jotka tekevät pahaa Israelille. Jaakob oli joutunut pakenemaan veljään Eesauta ulkomaille asti, joten Eesau oli myös saava rangaistuksensa. Eesaun jälkeläiset eivät edes päästäneet Mooseksen johtamaa Israelin kansaa kulkemaan alueensa läpi, vaikka he olivat toistensa sukulaisia. Sakarian kirja, luku 1, jakeet 2-4. Hän vastasi, nämä sarvet tarkoittavat niitä kansoja, jotka ovat hajottaneet Juudaan, Israelin ja Jerusalemin asukkaat ympäri maailmaa. Sen jälkeen Herra antoi minun nähdä 4 seppää. Minä kysyin, mitä he aikovat tehdä? Hän vastasi, nuo sarvet ovat hajottaneet Juudaan asukkaat ympäri maailmaa, niin ettei kukaan ole voinut enää nostaa päätään. Nuo sepät taas ovat tulleet pelottamaan viholliskansat pois ja murskaamaan niiden sarvet, joilla ne ovat puskeneet Juudaan maata ja karkottaneet sen asukkaat kaikkialle maailmaan. Lainaus päättyy. Laaban suuttui Jaakobin perheen salaisesta lähdöstä ja sen lisäksi epäili, että Jaakob olisi varastanut hänen omaisuuttaan. Kun Laaban sai Jaakobin perheen kiinni, niin Jaakob vakuutti, ettei hän ole ottanut mitään Laabanille kuuluvaa ja sanoi hänelle, että jos hän löytää teltoista varastettua tavaraa, niin varas kuolkoon. Jaakobin lempivaimo Raakel oli varastanut isänsä epäjumalien patsaat Jaakobin tietämättä, mutta Laaban ei kuitenkaan löytänyt niitä. Jaakobin perheessä siis harjoitettiin salaa epäjumalan palvelusta, ja hän joutui myöhemmin puuttumaan tähän epäkohtaan. Kun Raakel seuraavaksi synnytti Benjamin-nimisen pojan, niin synnytys oli vaikea ja Raakel kuoli. Tämä muistuttaa siitä, ettei Jumala hyväksy muiden jumalien palvelemista edes hänen rinnallaan. Laittomuutta tekevät eivät saa perintöosuutta taivaan isän valtakunnasta. Niin Jaakob menetti rakkaimman vaimonsa. Ensimmäinen korintolaiskirje, luku 6, jakeet 9-10. Ettekö tiedä, että vääryyden tekijät eivät saa omakseen Jumalan valtakuntaa? Älkää eksykö. Jumalan valtakunnan perillisiä eivät ole siveettömyyden harjoittajat, eivätkä epäjumalien palvelijat, eivät aviorikkojat, eivät miesten kanssa makaavat miehet, eivät varkaat, eivätkä ahneet, eivät juomarit, pilkkaajat, eivätkä riistäjät. Matteuksen evankeliumi, luku 7, jae 23, 1933-38 käännös. Ja silloin minä lausun heille julki. Minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Lainaus päättyy. Lopulta Jaakob teki Laabanin kanssa rauhan ja hän jatkoi matkaansa kohti kotia.
Matkan varrella asui hänen visoveljensä Esau, joka oli 20 vuotta sitten aikonut tappaa hänet, koska Jaakob kavalsi hänet ja isänsä saadakseen esikoisaseman perheessä. Jaakob pelkäsi Esauta, joka tuli 400 miestä mukanaan Jaakobia vastaan. Jaakob lähetti perheensä joen yli ja itse jäi vastarannalle, koska hän ei uskaltanut kohdata isoveljään Esauta. Jaakobin olisi pitänyt luottaa, että Jumala suojelee häntä lupauksensa mukaisesti. Silloin paikalle tuli miehen näköinen Jumalan enkeli, joka alkoi painimaan Jaakobin kanssa. Jaakob paini henkensä edestä koko yön ja hänen lonkkansa vammautui taistelussa, mutta Jaakob onnistui kuitenkin voittamaan enkelin. Jaakob vaati enkeliä alistumaan hänen tahtoonsa ja sen johdosta enkeli siunasi häntä. Enkeli sanoi, ettei sinun nimesi ole enää Jaakob, vaan Israel, mikä merkitsee Jumalan taistelijaa tai Jumalan ruhtinasta. Jaakob oli nyt kasvanut ihmisenä niin paljon, että hän sai uuden nimen. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 31, jae 28, 1933-38 käännös. Silloin hän sanoi, sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel, sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja olet voittanut. Hosean kirja, luku 12, jae 4. Hän paini enkelin kanssa ja voitti. Hän itki ja anoi armoa. Lainaus päättyy. Taistelussa karaistunut Jaakob meni perheensä luokse ja asettui nyt sen edelle. Hän rohkaistui ja kohtasi isoveljensä nöyrästi kumartamalla häntä 7 kertaa sekä tarjoamalla hänelle kalliita lahjoja. Esau ei enää kantanut kaunaa veljään kohtaan, vaan halasi veljään. 2 vuosikymmenen aikana Esausta oli tullut myös rikas mies ja hän kieltäytyi ottamasta vastaan Jaakobin tarjoamia lahjoja. Jaakob kuitenkin taivutti isoveljensä ottamaan lahjat vastaan. Jaakob kenties halusi hyvittää tekemänsä vääryyden. Jaakob oli kuitenkin Jumalan valinta ja Esau oli se, joka oli menettänyt esikoisuuden, minkä takia hän oli pyrkinyt tappamaan pikkuveljensä. Esaun jälkeläisistä kasvoi Israelin itäpuolella asuva arabikansa, josta tuli Israelin vihollinen. Profeetta Obadia on ennustanut, että lopun ajoilla Israelin kansa tulee ottamaan yhteen Esaun jälkeläisten kanssa. Tämä profetia ei ole vielä toteutunut lopullisesti. Silloin kun se toteutuu, Israel voittaa ja saa kokonaan omakseen maan Välimerestä Jordanjoen itäpuolella olevaan vuoristoon asti. Israelin valtion nykyinen alue on silloin kokonaan sen hallussa. Obadian kirja, luku 1, jakeet 8-10. Tuona päivänä, sanoo Herra, minä hävitän viisaat Eedomista. Kukaan ei enää Esaun vuorilla tiedä, mitä pitäisi tehdä. Teemanin soturit ovat kauhuissaan, kuolema kaataa kaikki viimeiseen mieheen Esaun vuorilla. Koska sinä Esau kävit veljesi Jaakobin kimppuun, onnettomuus on kohtaava sinua. Sinut hävitetään ainiaaksi. Jakeet 18-21. Jaakobin heimo on oleva tuli ja Joosefin heimo on liekki, mutta Esaun heimo kuin oljet, jotka tuli ahmii ja tuhoaa. Ketään ei jää jäljelle Esaun suvusta. Näin on Herra puhunut. Ne Juudaan asukkaat, jotka asuvat Negevissä, ottavat haltuunsa Esaun vuoret ja ne, jotka asuvat läntisillä kukkuloilla, ottavat Filistean. Lainaus päättyy. Nyt luemme ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luvut 31-33 Raamattu kansalle -käännöksestä. Jaakob sai kuulla Laabanin poikien sanoneen,
Jaakob on ottanut kaiken, mikä kuuluu isällemme. Isämme omaisuudesta hän on hankkinut itselleen kaiken tämän rikkauden. Jaakob huomasi myös Laabanin kasvoista, ettei tämä enää suhtautunut häneen niin kuin ennen. Silloin Herra sanoi Jaakobille, palaa isiesi maahan ja sukusi luo. Minä olen sinun kanssasi. Jaakob lähetti kutsumaan Raakelin ja Lean kedolle laumansa luo ja sanoi heille, minä huomaan isänne kasvoista, ettei hän suhtaudu minuun niin kuin ennen. Isäni Jumala on kuitenkin ollut kanssani. Tehän tiedätte, että minä olen tehnyt työtä isällenne kaikin voimin. Silti isänne on pitänyt minua pilkkanaan ja muuttanut palkkani 10 kertaa. Jumala ei kuitenkaan ole sallinut hänen aiheuttaa minulle vahinkoa. Jos isänne sanoi, pilkulliset olkoot palkkanasi, koko lauma synnytti pilkullisia. Jos hän taas sanoi, juovikkaat olkoot palkkanasi, koko lauma synnytti juovikkaita. Näin Jumala otti isänne karjan ja antoi sen minulle. Lauman pariutumisen aikaan minä kohotin unessa katseeni ja näin, että vuohipukit, jotka astuivat laumaa, olivat juovikkaita, pilkullisia ja kirjavia. Jumalan enkeli sanoi minulle unessa, Jaakob, minä vastasin, tässä olen. Hän sanoi, katsele laumaa, niin huomaat, että kaikki urokset, jotka astuvat lampaita ja vuohia, ovat juovikkaita, pilkullisia ja kirjavia. Minä olen nähnyt kaiken, mitä Laaban sinulle tekee. Minä olen Beetelin Jumala. Siellä sinä voitelit patsaan ja siellä annoit minulle lupauksen. Nouse nyt, lähde tästä maasta ja palaa synnyinmaahasi. Raakel ja Lea vastasivat hänelle, onko meillä enää mitään osaa tai perintöä isämme talossa? Eikö hän ole pitänyt meitä muukalaisina, kun on myynyt meidät ja syönyt suuhunsa meistä saamansa rahat? Totisesti kaikki se rikkaus, jonka Jumala on ottanut isältämme, on meidän ja meidän lastemme. Tee vain nyt kaikki, mitä Jumala on sinulle sanonut. Silloin Jaakob nosti lapsensa ja vaimonsa kamelien selkään ja otti mukaan kaiken karjansa ja kaiken omaisuutensa, jonka hän oli koonnut Paddan Aramissa. Kaiken hankkimansa omaisuuden ja lähti kulkemaan isänsä Iisakin luo Kanaanin maahan. Kun Laaban oli mennyt keritsemään lampaita, Raakel varasti isänsä kotijumalat. Jaakob salasi aramealaiselta Laabanilta suunnitelmansa, eikä ilmaissut hänelle, että pakenisi. Hän lähti pakoon mukanaan koko omaisuutensa, meni yli virran ja suuntasi kulkunsa kohti Gileadin vuoria. 3. päivänä Laabanille kerrottiin, että Jaakob oli paennut. Silloin Laaban otti mukaan sukunsa miehet, ajoi Jaakobia takaa 7 päivää ja saavutti hänet Gileadin vuorilla. Mutta Jumala tuli aramealaisen Laabanin luo yöllä unessa ja sanoi hänelle, varo, ettet puhu Jaakobille hyvää etkä pahaa. Kun Laaban saavutti Jaakobin, tämä oli pystyttänyt telttansa vuorelle. Myös Laaban sukulaisineen leiriytyi Gileadin vuorelle. Laaban sanoi Jaakobille, mitä oletkaan tehnyt? Sinä olet salannut aikeesi minulta ja vienyt pois tyttäreni kuin sotavangit. Minkä tähden pakenit salaa, lähdit luotani varkain, etkä kertonut minulle? Minä olisin saattanut sinut matkaan iloiten ja laulaen, rummuin ja lyyroin. Et edes suonut minun suudella hyvästiksi lasteni lapsia ja tyttäriäni. Sinä olet nyt menetellyt tyhmästi. Minulla olisi valta tehdä teille pahaa, mutta teidän isänne Jumala sanoi minulle viime yönä. Varo, ettet puhu Jaakobille hyvää etkä pahaa. Olkoon, sinä olet lähtenyt matkallesi, kun ikävöit niin hartaasti isäsi kotiin. Mutta minkä tähden varastit minun Jumalani? Jaakob sanoi Laabanille, lähdin salaa, koska pelkäsin, että sinä riistäisit minulta tyttäresi. Mutta se, jonka hallusta löydät Jumalasi, ei tule jäämään eloon. Tutki sukumme miesten läsnä ollessa,
mitä minulla on ja ota kaikki, mikä kuuluu sinulle. Jaakob ei näet tiennyt, että Raakel oli varastanut jumalat. Laaban kävi Jaakobin teltassa, Lean teltassa ja molempien orjattarien teltassa, mutta ei löytänyt mitään. Tultuaan ulos Lean teltasta hän meni Raakelin telttaan. Mutta Raakel oli ottanut jo kotijumalat, pannut ne kamelin satulapussiin ja istunut niiden päälle. Laaban penkoi koko teltan, mutta ei löytänyt niitä. Raakel sanoi isälleen, älköön herrani vihastuko siitä, etten voi nousta edessäsi, sillä minulla on se naisten tavallinen vaiva. Laaban etsi, mutta ei löytänyt kotijumalia. Silloin Jaakob vihastui ja soimasi Laabania. Hän sanoi Laabanille, mikä on rikokseni, mikä on syntini, että niin kiihkeästi ahdistat minua? Kun nyt olet penkonut kaikki tavarani, oletko löytänyt mitään, mikä on sinun talosi tavaraa? Tuo se tähän minun sukuni ja sinun sukusi miesten eteen. He saakoot ratkaista meidän välillämme. Jo 20 vuotta minä olen ollut sinun luonasi, lampaasi ja vuohesi eivät ole menettäneet karitsoita, enkä minä ole syönyt pässejä laumastasi. Raadeltua eläintä en tuonut sinulle, vaan se koitui minun vahingokseni. Varastetut eläimet sinä vaadit minulta, olipa se viety päivällä tai yöllä. Päivällä minua rasitti helle, yöllä vilu ja uni pakeni silmistäni. Näin minulta on mennyt 20 vuotta talossasi. 14 vuotta minä palvelin sinua kahden tyttäresi vuoksi ja 6 vuotta vuohisi ja lampaittesi vuoksi. 10 kertaa sinä muutit minun palkkaani, ellei isäni Jumala, Abrahamin Jumala, jota myös Iisak pelkää, olisi ollut minun puolellani, sinä olisit nyt lähettänyt minut tieheni tyhjin käsin. Jumala on nähnyt minun kurjuuteni ja vaivan näköni, ja hän nuhteli sinua viime yönä. Laaban vastasi Jaakobille, tyttäret ovat minun tyttäriäni, lapset minun lapsiani ja lauma on minun laumaani. Kaikki mitä näet on minun, mutta mitä minä nyt voin näille tyttärilleni tai lapsille, jotka he ovat synnyttäneet? Tehkäämme siis liitto sinä ja minä ja olkoon se todistuksena meidän välillämme. Sitten Jaakob otti kiven, nosti sen pystyyn patsaaksi ja sanoi sukunsa miehille, kootkaa kiviä. Nämä kokosivat kiviä, tekivät röykkiön ja aterioivat sen äärellä. Laaban antoi kiviröykkiölle nimen Jegar Saahaduta, mutta Jaakob kutsui sitä nimellä Gaal Ed. Laaban sanoi, tämä röykki olkoon tänään todistajana meidän välillämme. Siksi sitä kutsutaan nimellä Gaal Ed ja myös nimellä Mispa, sillä Laaban sanoi vielä, tarkkailkoon Herra minua ja sinua, kun olemme poissa toistemme näkyvistä. Jos sinä kohtelet huonosti tyttäriäni tai otat toisia vaimoja tyttäriäni lisäksi, niin tiedä, että Jumala on todistajana meidän välillämme, vaikkei ketään ihmistä olisikaan läsnä. Laaban sanoi vielä Jaakobille, katso tätä röykkiötä ja katso tätä patsasta, jonka minä olen pystyttänyt meidän välillemme. Minun ja sinun. Tämä röykkiö ja tämä patsas olkoot muistuttamassa siitä, että minä kulkisi pahoin aikein tämän röykkiön ohi sinun luoksesi, etkä sinäkään kulkisi pahoin aikein tämän röykkiön ja tämän patsaan ohi minun luokseni. Abrahamin Jumala ja Nahorin Jumala, heidän isiensä Jumala, olkoon tuomarina meidän välillämme. Silloin Jaakob vannoi valan sen Jumalan kautta, jota hänen isänsä Iisak pelkäsi. Jaakob uhrasi vuorella teurasuhrin ja kutsui sukunsa miehet aterioimaan. He aterioivat ja olivat yötä vuorella. Varhain seuraavana aamuna Laaban nousi, suuteli lastenlapsiaan ja tyttäriään ja siunasi heidät. Sitten hän lähti ja palasi kotiinsa. Jaakob jatkoi matkaansa ja häntä vastaan tuli Jumalan enkeleitä. Nähdessään heidät Jaakob sanoi, tämä on Jumalan leiri. Ja hän antoi sille paikalle nimen Mahanaim. Sitten Jaakob lähetti edellään sanansaattajia veljensä Eesaun luo Seirin maahan Edomin alueelle. Hän antoi heille tämän käskyn. Sanokaa herralleni Eesaulle, näin sanoo palvelijasi Jaakob, olen oleskellut Laabanin luona ja viipynyt siellä tähän saakka.
Olen saanut karjaa, aaseja, lampaita ja vuohia, palvelijoita ja palvelijattaria, ja lähetän nyt kertomaan tästä herralleni, että olisit minua kohtaan suosiollinen. Sanansaattajat palasivat Jaakobin luo ja sanoivat, me kohtasimme veljesi Eesaun. Hän on jo matkalla sinua vastaan 400 miestä mukanaan. Silloin Jaakob pelästyi kovin ja hänet valtasi ahdistus. Hän jakoi kahteen leiriin väen, joka oli hänen kanssaan, samoin lampaat ja vuohet, sekä nautakarjan ja kamelit, sillä hän ajatteli, jos Eesau hyökkää toisen joukon kimppuun ja tuhoaa sen, niin toinen pääsee pakoon. Jaakob sanoi, isäni Abrahamin Jumala ja isäni Iisakin Jumala, Herra, sinä, joka sanoit minulle, palaa maahasi ja sukusi luo, minä tahdon tehdä sinulle hyvää. Minä olen arvoton kaikkiin armon osoituksiin ja kaikkeen uskollisuuteen, jota sinä olet palvelijallesi suonut. Minähän kuljin tämän Jordanin yli ainoastaan sauva kädessäni, ja nyt minulle on karttunut kaksi leiriä. Pelasta minut veljeni käsistä, Eesaun käsistä. Minä pelkään, että hän tulee ja surmaa minut sekä äidit lapsineen. Olethan sinä itse sanonut, minä teen sinulle hyvää ja teen jälkeläisesi yhtä lukuisiksi kuin meren hiekanjyvät, joita ei voida laskea niiden paljouden tähden. Jaakob vietti siellä sen yön. Sitten hän erotti omaisuudestaan lahjaksi veljelleen Eesaulle 200 vuotta ja 20 pukkia, 200 lammasta ja 20 pässiä, 30 imettävää kamelia varsoinen, 40 lehmää ja 10 härkää, 20 aasintammaa ja 10 aasia. Hän antoi kunkin lauman erikseen palvelijoidensa haltuun ja sanoi heille, menkää minun edelläni ja pitäkää välimatka laumojen välillä. Ensimmäiselle palvelijalle hän antoi tämän käskyn. Kun veljeni Eesau kohtaa sinut ja kysyy, kenelle sinä kuulut, mihin olet menossa ja kenen ovat nuo eläimet sinun edelläsi, niin vastaa, palvelijasi Jaakobin, ne on lähetetty lahjaksi herralleni Eesaulle. Myös Jaakob itse tulee jäljessämme. Samoin hän käski toista, kolmatta ja kaikkia muita, jotka ajoivat laumoja. Hän sanoi, puhukaa juuri näin Eesaulle, kun tapaatte hänet. Sanokaa myös, palvelijasi Jaakob tulee jäljessämme. Jaakob näet ajatteli, minä koetan lepyttää hänet edelläni menevillä lahjoilla. Sen jälkeen kohtaan hänet kasvoista kasvoihin. Ehkä hän ottaa minut ystävällisesti vastaan. Näin lahjat kulkivat hänen edellään, mutta itse hän jäi yöksi leiriin. Sinä yönä Jaakob nousi, otti mukaan molemmat vaimonsa, molemmat orjattarensa sekä 11 poikaansa ja meni Jabbokin yli kahlauspaikasta. Hän vei joen yli heidät ja kaiken muun, mitä hänellä oli. Kun Jaakob oli jäänyt yksin, eräs mies kamppaili hänen kanssaan päivän koittoon saakka. Kun mies huomasi, ettei hän voittanut Jaakobia. Hän löi tätä lonkkaa niin, että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen kamppaillessaan miehen kanssa. Mies sanoi, päästä minut, sillä aamu sarastaa. Jaakob vastasi, en päästä sinua, ellet siunaa minua. Mies kysyi häneltä, mikä sinun nimesi on? Hän vastasi, Jaakob. Silloin mies sanoi, älköön nimesi enää olko Jaakob, vaan Israel. Sillä sinä olet taistellut Jumalan ja ihmisten kanssa ja olet voittanut. Jaakob pyysi, sano sinäkin nimesi. Mies vastasi, miksi kysyt minun nimeäni? Ja hän siunasi siellä Jaakobin. Jaakob antoi sille paikalle nimen Penuel, sillä hän ajatteli, minä olen nähnyt Jumalan kasvoista kasvoihin ja kuitenkin henkeni on säästynyt. Aurinko nousi, kun hän kulki Penuelin ohitse ontuen lonkkaansa. Tämän vuoksi israelilaiset eivät vielä tänäkään päivänä syö reisijännettä, joka on lonkkanivelen päällä. Mies näet iski Jaakobia lonkkaan reisijänteen kohdalle. Kun Jaakob kohotti katseensa, hän näki Eesaun tulevan 400 miestä mukanaan. Silloin hän jakoi lapset Leijalle, Raakkelille ja molemmille orjattarille. Hän pani orjattaret lapsineen etumaisiksi heidän jälkeensä Lean lapsineen ja viimeiseksi Raakkelin Joosefin kanssa.
Itse hän kulki heidän edellään ja kumartui maahan 7 kertaa lähestyessään veljeään. Mutta Esau juoksi häntä vastaan, halasi häntä, kietoi kätensä hänen kaulaansa ja suuteli häntä, ja he itkivät. Kun Esau kohotti katseensa, hän näki vaimot ja lapset ja kysyi, keitä ovat nämä, jotka ovat kanssasi? Jaakob vastasi, lapsia, jotka Jumala on antanut armossaan palvelijallesi. Sitten orjattaret tulivat lapsineen ja kumartuivat maahan. Myös Lea ja hänen lapsensa tulivat ja kumartuivat maahan. Sen jälkeen tulivat Joosef ja Raakel ja kumartuivat maahan. Esau kysyi, mitä tarkoitit koko sillä joukolla, jonka minä kohtasin? Jaakob vastasi, tahdoin saada herrani suosion osakseni. Mutta Esau sanoi, minulla on itselläni yllin kyllin, pidä omasi veljeni. Jaakob vastasi, ei, minä pyydän. Jos olen saanut armon sinun silmissäsi, niin ota vastaan lahjani. Olenhan saanut nähdä kasvosi, on kuin olisin nähnyt Jumalan kasvot. Ja sinä olet ollut minulle suosiollinen. Ota siis vastaan tervehdyslahjani, joka sinulle tuotiin, sillä Jumala on ollut minulle armollinen ja minulla on kaikkea. Jaakob pyytämällä pyysi Esauta ja tämä otti lahjan vastaan. Esau sanoi, lähdetään liikkeelle, minä kuljen sinun edelläsi. Jaakob vastasi hänelle, herrani tietää, että lapset ovat heikkoja ja että minulla on imettäviä lampaita ja lehmiä mukanani. Jos näitä ajaa kiivaasti päivänkään, niin koko lauma kuolee. Kulkikoon siis herrani palvelijansa edellä. Minä seuraan hiljalleen jäljessä lapsille ja edelläni kulkevalle karjalle sopivaa vauhtia, kunnes saavun herrani luo seiriin. Esau sanoi, anna minun jättää luoksesi osa väestä, joka on kanssani. Jaakob vastasi, minkä tähden, kunhan vain herrani on minulle suosiollinen. Esau lähti sinä päivänä paluumatkalle Seiriin, mutta Jaakob lähti Sukkotiin ja rakensi itselleen talon. Karjalleen hän teki katoksia ja siksi paikan nimeksi tuli Sukkot. Jaakob oli lähtenyt Paddan Aramista ja saapunut turvallisesti Sikemin kaupunkiin, joka on Kanaanin maassa, ja hän leiriytyi kaupungin edustalle. Sen maapalstan, johon hän oli pystyttänyt telttansa, hän osti 100 kesitalla Sikemin isän Hamorin pojilta. Hän pystytti sinne alttarin ja antoi sille nimen El Elohe Israel.